Joka mä duelaan. Eiku aina sun nimi oli mikään. Siis joo, pelataan Dr. Bikin kanssa. Joo, tässä on Dr. Bike. No niin, mulla on enää 3 sivua. No niin, 200 fps. Meitä meni. No, mä söin mihin. Mä otan nopeasti. Mä juon sen. Se voi myös olla tää striimi, joka lagaa mulla. Kyllä se tekee 10 fps, se on oikeastaan 30 fps. Se ei tunnu iso, mutta se on oikeasti aika iso. Pystyi ostaa muuten tonne plussalla. Mulla on 15. Niin sit kun mä ostan näitä. No toivon ehkä sitä joululahjaksi. Tai sit mä toivon arvoa mitä. Roota joululahjaksi. Blood-raketkin on. Tyyppi Britta on ihan elävää, se mä kuolen. Kuolen. Okay. Ja sit mä missaan näitä viinit. Kun mun on pakko tässä sitä. Dr. Bikin kanssa siis on.
ekstra. En tiedä. Mä joku sanoin, että vähän apua, mutta ei mua kiinnosta. South, get out! Get out, edition. Tavallinen. Näin, et saa sitten treenata. Oh fuck! Joo. Miten sitä tuli noin helposti? Venää Crystal. Kun mä laitan Crystal PvP. Tuo, mikä tuo? Netspottu. No Venää, mulla on mun netspottu päällä. Siis eikö se oo? Katsotaan vaan, että näitä katsojia ei nyt haittaa, jos joku katsoo tätä. No vähän muuta. Okei, mä oon jostain yksi. No, ei ole vielä. Hei, joo. Niin. And they sun Royal Diamonds and just ei kannata spam-klikkaa. Kannattaa ottaa, että se sun hiiren alla oleva homma täyttyy. Sit se tekee enemmän damagea. Niin se on. Nyt tällä. Se just vedit sen, kun mä sain lyötyä sua. Tai niinku, se osui just maahan, kun mä niinku tapan sut. Mä duelaan sut hei tällä kertaa. On Leater. Mistä onko Leater? Kuka se onkaan edes? Onks Leiseri täällä? Missä mukaan? Täällä on vielä tapama etinsä. Onks? Niin onkin, Leateri. Tänään. Tähän. Ei tohon. Kuulin mitä sä koitat tehdä. When we sound bright like a diamond in the... Eikö ai niin mulla... Väärä texturapäkki. Älä kysy. Paljon mä käytän texturapakkeja. Tai blue. Mä käytän ehkä sinistä, kun mä sun kanssa silloin ladattiin. Millä katsot? Putter. No mitä? Sä oot siellä. Muuten mun uusi lempiväri on ruskea. Oon mä aina yleensä tykännytkin siitä. Butter. Ei vittu. Mä avasin vahingossa inventory. Mä PR:laan tommosena vastamaan PR:llä. Venää, vitsi, mulla on tää joku ihan paska modi, joka... Häh? Ase. Dr. Coconut, the Christmas is for you. Dr. Coconut, Merry Christmas is for you. Dr. Coconut. Venää, mun pitää korjaa mun helmetti. Dr. Coconut, Merry Christmas is for you. Äijälläkin joutu korjaa. No mä en anna sun tehdä sitä. Nice. Ei vittu. Ei vittu. No pannaan vähän pois täältä. Mennään uusi vielä. Tää oli hyvä.